Tina then, another competent jump, another fine clearance. Lots of young, talented athletes in this event. Really has had an upsurge in the last couple of years across the world. It's going to be tough, not only here, but also at the World Championship later in the year. Highly competitive event, on the up in every sense. So we're still at 4 metres 25, Tina Suter of Slovenia. Sutesh, clear. Okay. Lots of young contenders, 30 years of age. Now the Slovenian, 4.56, her best, so quite modest heights. In qualifying, athletes coming in quite low, do you think, Tony? Can I say that? Would you agree with that? Or? That's an interesting one. I mean, they'll have warmed up, so they get used to the track. They'll have trained here on the Thursday or the Wednesday or the Thursday before and experienced the track and got used to it. So they'll have a plan of action. Well, back to this pole vault. 19 athletes started. We've only lost one so far. That's the Finnish athlete Wilma Murto, the world junior record holder. So Angelika Moser of Switzerland. 4.40 now. Good clearance. The first athlete we've seen go clear at this new height. As we move higher, we will start to just put the squeeze on some of the maybe lesser competitors, the likes of Stefanidi, Bradshaw, Sidorova, Kyriakopoulou, Bengtsson haven't come in yet. Nicoleta Kyriakopoulou made it a Greek 1-2 behind her teammate Stefanidi last summer at the outdoor European Championships in Berlin, also to join the competition. Clearance for Kyriakopoulou. In fact, that was the second jump for her, so needed two efforts, but made sure on that one. Slightly strained there. Good rock back. Trying to keep as close to the bar as possible. Maybe just slightly drifting away from it. Cost her a few valuable centimetres. But a convincing clearance for the Greek number two. Or might even emulate that 1-2 here at the European Indoor Champs as they did out. Seuraamaan myös. No nyt päästään juuri seinäsyppipaikalle. Sonia Malavisi, Italia, 4.50. Hänellä ensimmäinen yritys tästä korkeudesta. Karsinta raja on 4.65, 4.50 ja yli menee. Kyllä se rima jää sinne kannattimelle. Italialainen ensimmäisellä yli. Se on hyvä ylitys, kun ensimmäisellä pääsee. Vaikka naisia on paljon mukana, niin se saattaa olla, jos ensimmäisellä yli menee, niin voisi ehkä kenties riittää. Se selviää seuraavan tunnin aikana. Se on pääosin edellisissä hallieromaisissa riittänyt, mutta tällä kertaa mukana on kyllä erittäin kovakuntoisia naisia, että voi olla, että pitää hypätä vielä korkeammalta, mutta kun menee ensimmäisellä, niin se on aina, kaikki on kotia päin ja voipi olla, että se sitten lopulta riittää ja se on arvokas ylitys. Menee taidokkaasti yli, saa rimaan pomppimaan juuri sopivat, että se pysyy ylällä. Hän siis 4.50 oma ennätys italialaiselle lyötynä tuloskirjoihin sivua omaa ennätystä. Irina Chuk Valko-Venäjältä, seuraava yrittäjä samasta korkeudesta, karsinnassa yhdellä patilla hypätään ja tämä on paljon selvempi ylitys, tyyli puhdas 4.50. Chuk seuraavaan korkeuteen, jos sinne tarvitsee mennä. Chuk on hypännyt juuri sen karsintarajan 4.65 oman ennätyksen tällä hallikaudella, mikä on samalla maan ennätys. Hän ei ole mikään junioritähti ollut sillä tavalla, ei ole mitalia nuorten arvokisoissa, niin kuin melkein näillä kaikilla naisilla, jotka tässä kärkipäässä hyppäävät, niin heillä mitalia kyllä riittää. Taitelee yli läheltä toki, monta senttiä rimaa ei korkeammalta olisi tuolla kyllä saanut olla, mutta toisaalta nyt oli tuo korkeus ja ylitys riittää mainiosti. Ansika Bengtsson, ruotsalainen. Vielä hetki hymy huulilla ja sen jälkeen keskittyminen seuraavaan hyppyyn. 4.40 meni ensimmäisellä yli, nyt 4.50 hänen yrityksensä ja pudottaa. Hän on hypännyt 4.81 ruotsin ennätyksen tällä hallikaudella, mutta nyt ensimmäinen ei onnistu.
Kaksi yritystä jäljellä. Ja seuraava naista myös nopeasti sinne hyppäämään. Tiina Sutei, Slovenia. 4.50 seuraava yrittäjä. Hänen pöytäkirjastaan löytyy 4.40 ensimmäisenä 4.25 yksi pudotus. Ja nyt 4.50. Tällä kaudella 4.56 mennyt. Eikä lähelläkään ensimmäinen yritys. Pahasti kaatuu oikealle. Ennätys toki Suteilla kova, 4.71. Ei tähtien luokkaa, mutta siitä huolimatta hyvä ennätys. Joutuu karsinnassa 4.50 uudestaan. 40 metriä lisää tuohon, niin ihan niin kuin arvokisa finaalistitasoon juoksijaksi. Toistaiseksi hän on ollut parhaimmillaan 60 metrillä. 100 metrin ennätys on 11.12 ja että pärjää 100 metrin arvokisoissa ainakin mitalitaisteluun, niin vaatii kyllä parikymppää ennätyksen pudottamista. Tästä hallikauden kautta hyvin suorituksiin. Sidorova aloittaa 4.50 ja ensimmäisellä yli. On kyllä ilmaa hurjasti venäläisurheilijalla. Tässä vielä nähdään. 4.91 tällä kaudella. Joo, ja 6 kilpailua käyty näin, niin sitä huono on 4.71 ja tuo hyppy ehkä kertoo sen, että miksi näin on. Hirmu hyppy. Vielä on myös oli Bradshaw ja Katerina Stefanidi aloittamatta. Bradshaw pitäisi avata 4.50. Stefanidi sen sijaan odottelee vielä ennen kuin haluaa aloittaa hyppäämisen. Kion Romarin Ranskasta. Hän odottelee vuoroaan. Vielä ei ole lupa aloittaa. Seiväsyppykarsinta. Sitä vielä jatketaan pitkän kaavan mukaan. Pilvamurto on siis ulkona. 4.25 oli liikaa tänään suomalaiselle. Sidorova Tsuk. Mala 5 on nähty. 4.50 ylityksiä. Bengtson ensimmäisellä pudotus. Sekin seurattiin. Ja on myös Kirjakopoulu, tuonne kreikkalaishyppääjän mitaliehdokas. Mahdollisesti myös hänkin vielä karsinassa mukana. Ja nyt sitten hyppylupa on annettu. Ja ranskalainen pääsee kokeilemaan 4.50. Ennätys on hyvä. 4.73 hänellä tältä kaudelta. Ja nuoresta hyppäistä edelleen on kysymys, kun 23 vastaa ikä hänellä. Lähestyy hyppypaikkaa ja siitä ilmoja teille ja yli menee. Ei yhtä ilmava kuin Sidorovalla, mutta hyvä hyppy joka tapauksessa. Menee seuraavaan korkeuteen. Ja aika 14.02 noille pika-aidolle, mutta laka-aira on ihan loppu päässä. Oli Bradshaw yrittämässä seuraavaksi seiväskarsinassa 4.50, eikä vaan yritä, vaan ylittää. Ensimmäinen hyppy ja heti onnistuminen. Tilasto kakkonen. Hyppää korkean hypyn, 4.50 menee ensimmäisellä ja aika korkeita hyppyjä naiset vielä tässä tekee. Voi olla, että vaaditaan enemmän kuin 4.50, mutta Bradshawlla ainakin on siihen varaa. Joo, 4.60 lienee seuraava korkeus, mihin mennään sitten. Mutta vielä on siis tukkunaisia yrittämässä 4.50, paljon pudotuksia. Ja yksi vielä aloittamatta kokonaan, joten pitäneen hypätä vielä ylempää. Seuraava yrittäjä Angelika Moser, sveitsiläinen, joka oli jo hyvässä kiidossa, mutta takapakkia muun muassa viime kaudella. Ehkäpä suunta on nyt ylöspäin. 4.50 toinen yritys ja yli menee. Seuraavaan korkeuteen ja loppukilpailupaikkaa kohden Moser, joka muun muassa suomalaisia Minna Nikkosta Vilma Murtoa vastaan on niin kotimaassa kuin muuallakin aina monesti vastassa. Jatkaa karsinassa henki. Ja vielä ohjeet katsomosta hyppyyn Moserille. 4.50 toisellaan. Ensimmäisellä ylittäjiä on 5. Eli toista kierrosta mennään. Olga Mullina, hänellä yksi pudotus 4.50. Alemmissa korkeuksissakin on rastia pöytäkirjassa. Toinen yritys hänellä 4.50. Ja kauden parhaan tuntumassa liikutaan nyt, jos yli menee. Ja menee yli. 4.50. Hänkin kamppailee yhä loppukilpailupaikasta.
ennätys 10 senttiä korkeampi 4,60. 4,50 sivua kauden parasta. Oli nyt seitsemäs. Ja silloin seitsemäs ylittäjä. 4-5-10. Ja seuraava Bengtsson, ruotsalainen. Toinen yritys 4,50. Ja pudottaa toisen kerran. Ja tiukka paikka on tulossa, koska... Ja kyllähän se näin on, että tämä ei riitä. Yli on mentävä ruotsalaisen 4,50 ja sitä kautta jatkettava seuraavan korkeuteen. Nimittäin Stefanidi ei ole aloittanut muun muassa. Ja vielä monta yrittäjää siis 4,50 tulossa toisellakin kierroksella. Joo, siellä on pudottaneessa kirjakopouloa, joka todennäköisesti menee tästä yli. Että kyllä ehdottomasti on 4,50 hypättävä ja sekään ei välttämättä riitä. Ja varsinkin kun Bengtssonilla on kaksi pudotusta nyt tässä alla. Että vaikka menee kolmannella yli, niin tarvitaan vielä... Ylitys seuraavastakin korkeudesta. Putoaa riman päälle, hyppyä jatkuja. Nyt on, no, Bengtsson on kyllä vaikka nuoresta iästään huolimatta niin paljon kisoja kiertänyt ja tämmöisiäkin paikassa ollut, mutta kyllä tulossa seuraavan reilun tunnin aikana, kun Tiina Sutee 4,50 toinen yritys on siis pika-aitojen alkuerävaihe tulossa hetkisen päästä Elmo Lakkamiehessä kolme suomalaisesta naisessa ja jokaisella, miksipä ei, myös Bogdanovilla sauman päästä jatkoon. Alkueristä, jos ajatellaan eriä. Suteen jatkoon ainakin karsinnassa toistaiseksi 4,50 ja se kuittaa jo viimeistään Bengtssonin tilanteen. Pakko mennä yli. No, se oli oletettava muutenkin. Kahdeksan ylittäjää on nytten ja siellä on kyllä kovia hyppääjiä. Kahdella pudotuksella kirjakopoululla on kaksi. Tsekkiläisiä yrittämään 4,50. Seuraavaksi meilläkin pari kilpailijaa Melies Svabikovaa sekä Romana Malakovaa. Malakovaa otetaan kuviin. Hän on ylittänyt, kuten nähdään pöytäkirjasta, kaksi edellistä korkeutta kolmannella ja sama sarja pitäisi pystyä pitämään, mikäli aikoo vielä pysyä leikissä mukaan. Loppukilpailupaikka. Ollaan aika lailla kauden parhaan tuntumassa nyt jo tällä hetkellä. Ja yli menee! Hieno onnistuminen! 4-5-1 tällä kaudella ja nyt 4-50. Kolme korkeutta kolmannella. Kovaa kilpailemista. Ja iloisesti vaan kohti seuraavaa korkeutta ja se on jo lähellä omaa ennätystä sitten, kun rima nostetaan ylemmäksi. Seiväshypyn karsinta alkoi yli puolitoista tuntia sitten ja vielä jatkuu tunnin verran melkein. No, voi olla sitä luokkaa ihan hyvinkin ennen kuin selvillä loppukilpailijat. Ja nyt on jännittävä hyppy käsillä seuraavaksi. Angelika Bengtsson, arvokisa mitallisti EM-tasolta, peräti MM4 neljän vuoden takaa. Nyt tiukassa paikassa, on hyvin keskittynyt, hieman puoli äkäinen, kun lähestyy 4,50. Viimeinen yritys ruotsalaisella, kova tulos siis tältä kaudelta ja ei pääse yli, tai pääsee yli, mutta pudottaa siitä huolimatta. Ja tämä on jättipaukku. Naisten seiväsypy karsitaan. Bengtsson ulkona finaalista. Tämä on kyllä iso jättipaukku. Samalla tavalla kuin edellinen hyppy. Ei jatku riittävästi ja putoaa vähän riman päälle. Tuo maastalähtökään ei ollut tässä hyvyssä niin hyvä, mutta nousukorkeuksia toki olisi ollut riittävästi, mutta putoaa päälle ja putoaa myöskin kisasta. Kisat ja päivät eivät ole veljiä tai siskoja keskenään, mutta 4,81 tällä kaudella Ruotsin ennätys ja tänään 4,50 on liikaa. Ja nimenomaan tällä hallikaudella hän on aivan erinomaisessa kunnossa. Ruotsin ennätyksen lisäksi on myöskin Pohjoismaiden ennätys, jota joku aika sitten vielä Ilman Murtoha piti hallussa 4,71, mutta nyt Bengtsson 4,80 ja Meijer 4,75. Seipäät pussiin ja kotia kohde. Kirjako Poulu on myös tiukassa tilanteessa, niin ikään arvokisan menestyjä. Nyt pitää mennä yli. Hänellä on kaksi pudotusta 4,5-10. Ja kova on tulos 4,81 pöytäkirjasta myös hänellä. 4,40 siinäkin pientä takertelua. Toisella yli nyt viimeinen yritys 4,5-10. Nikoletta Kirjako Poulu lähestyy ja siitä ponnistus ilmiö teille. Ja nyt menee yli ihan puhtaasti. Eihän tämä ja tavoittelee edelleen loppukilpailupaikkaa. No, piti olla hänelle ihan rutiinia, 4 kisaa käytynä ja huonoinkin tulos on 4,63, tekee yleensä varmasti tulosta, mutta tiukalle joutui ja joutuu jatkossakin. Seuraava korkeus on mentävä vielä yli. Ja mennäänpä jälleen seiväsyppy paikalle. Polak, kreikka, viimeinen yritys, 4,50 hänellä. Kirjako Poulu äsken sen onnistui, mitä tekee toinen kreikkalainen? No menee yli, kyllä ihan selvä ylitys. Ja on onnekas, jatkaa seuraavaan korkeuteen, mutta nyt on
No onko tämä tuuria vai ei, mutta rima pysyy, ei muuta kuin eteenpäin. Kaikki lasketaan ja näytti, että etäisyydet myöskin oli hyvin, hyvin lähellä nollaa. Tultiin melkein samaan reikään alas, mitä mentiin ylös. Mutta rima kiertyy ja se on tärkein. Se vapikovaa tsekki ei pysty samaan, ihan selvä pudotus 4-50. Hänet voidaan unohtaa loppukilpailua ajatellen. Tällä hetkellä 4-50 ylittäjiä on peräti 11. Majer jätti väliin tämän korkeuden ja Stefanidi ei ole vielä aloittanutkaan. Ja vihamurto siis on jo oman karsintansa hypännyt, 40 tulos hänellä, 4-25 oli liikaa. Edellisissä kisoissa 4-40 riitti finaaliin ja silloin finaali meni Minna Nikkanen ja sijoittui hyvin myöskin finaalissa. Oli kuudessa, hyppäs 4-55, mutta se 4-50 on aika tyypillinen tulos, millä on menty finaaliin. Tästä on tulossa aika kovatasoinen karsinta naisilla. Ja nyt mestari itse hyppäämään 4-60 rimaan korkeutena ja Jekaterina Stefanidi hyppäämään ensimmäistä kertaa karsinnan aikana. Ja nyt nähdään hänen ensimmäinen hyppysä. 4.74 hallikaudella tulos toistaiseksi, mutta ennätys kovaa 4.90 hallissa. Stefanidi liikkeelle, 29-vuotias kreikkalainen Yhdysvalloista, hakee harjoitteluolosuhteita ja yli menee kepeästi 4.60. Se voi jopa riittää, että se oli siinä hänen hyppysä. 4.65 on karsintaraja, mutta 4.60 saattaa olla jo se, että nyt ratkotaan jatkoon meniä todennäköisesti. Oikein hyvä rytminen hyppy, hyvä väliä maastalähtö ja todella terävästi lähtee tekemään taaksetuloa, eli tuota kerävaihetta ja pääsee hyvin seipään mukaan. Aika pitkä hyppy myöskin kertoo siitä, että ei ollut mitenkään hänelle maksimaalisia seipäitä käytössä tässä. Hyppy jatkuu tosi hyvin. Ja Moser 4.60, hänellä ensimmäinen yritys samaan korkeuteen, mikä Stefanilla äsken nähtiin, ja sveitsiläinen yläilmoihin, ja rima pysyy ylhäällä, noin Moser ensimmäisellä, ja se on tärkeä ylitys hänelle, nimenomaan ensimmäinen. Seiväs hyppy karsintaan, 4.60 riman korkeus, Irina Tsuk hyppy vuorossa, valko-venäläisen ensimmäinen yritys tästä korkeudesta, 4.60, nousee rima päälle ja yli menee. Hyvä hyppy Tsukilta ja mennään ihan ennätyskorkeuden tuntumassa. 4.65 hänen ennätyksessä ja vain 5 senttiä alempaa yli menee komeasti. Hyvä sarja. Pelkkiä onnistumisia tänään. Joo, menee selkeästi yli. Hyppää kyllä todella hyvin. Pääsee tosi hienosti tuon seipään rytmiin kiinni ja seipä heittää hänet korkealle. Ja ennätystasolla nainen liikkuu ja todennäköisesti menee tästä kyllä finaali. Stefanidi, Moser, Tsuk, ylittäjät ja sitten ruotsalaisia lisää. Bengtssonin karsinta oli pettymys. Entäs Mikael Majer, joka on ylittänyt 4.40, nyt 4.60 yrittämään ensimmäistä kertaa. Ruotsalainen 4.75, siis hallikauden ennätys tältä talvelta. 2 vuoden takainen EM5 vauhtiin kiihdyttää. Askeliaan loppua kohden ja yli menee. Kyllä rima siellä pysyy. 4.60 ensimmäisellä ja nopeasti. No 4 naista yli 4.60 ensimmäisellä ja vielä tulossa runsaasti naisia hyppäämään. Voisiko olla niin hurja juttu, että pitäisi vieläkin mennä karsintarajaan, mutta kohtaan se selviää. 4 ylittäjää jo ensimmäisellä. Majer on Bengtssonin ikätoveri ja hän on kilpailleet todella paljon ja ottaneet nuorten arvokisoissa parikin kertaan kaksoisvoiton. Ruotsi odottaa näiltä naisilta varmasti jatkossakin kovaa menestystä. Majer hyppää tänään hyvin. Yleensä Majer on ollut jonkun verran Bengtssonin takana ja tällä hallikaudella hyppäsi Pohjoismaiden ennätys eli Ruotsin ennätyksen tuon 4.75. Sai pitää sitä 14 vuorokautta, kunnes tuli Bengtsson ja hyppäsi 5 senttiä korkeammalle. Suteen seuraavana hyppäämään 4.60. Aikaisemmat pudotuksetkin lasketaan myös. Ja no tämä ei tuota tulosta ollenkaan. Rima käy korkealla, putoaa alas. 4.60 sute ei pääse yli. Kolmas pudotus päivän aikana hänelle. Ja tilanteessa 9. Ja se tämä 4.60 jää viimeiseksi korkeudeksi sitten kuitenkin, mitä hypätään tänään karsinnassa. 8 saadaan loppukilpailuun. Pahasti riman päälle.
Kohta on alkamassa myös ottelun pituushyppy. Yksi laji on takana, 60 metriä juoksua. Ja alkamassa siis ihan muutaman minuutin kuluttua 60 metriä aitajuoksu miehillä. Elmo Lakka erässä 4 tavoittelemassa loppukilpailupaikkaa. Starttiaika aikataulun mukaan tuohon erään on 14.26 Suomen aikaa, jos aikataulu pitää ja hyvin on pitänyt. Nikoletta, Kirjakopoulu, Kreikka. Ensimmäinen hyppy 4.60, takereelle 4.50, selvitti viimeisellään. Ja nyt ensimmäinen yritys 4.60, kokenut kreikkalainen lähestyy. Hyppy paikkaa, seiväs kuoppaan ja yläilmoihin, mutta putoaa hänkin rimaan päälle ja ensimmäinen on pudotus. Okei. Myös suorassa lähetyksessä, miten mitaleita jaetaan. Angelika Sidorova, venäläinen, hyppäämään 4.60 ensimmäistä kertaa. Ja oletusarvo on, että tämäkin pitäisi olla helppo korkeus hänelle. Joo, niin onkin, ja menee 4.60 ensimmäisellä. Stefanidi, Chuk, Mayer, Moser ja nyt Sidorova. 4.60 ensimmäinen ja onnistuminen. Sidorova, Vievore, Halli, maailmanmestari. On kyllä kaikki nämä hypyt, mitkä TV-kuvissa on, tai molemmat hypyt, mitkä on TV-kuvissa näkynyt, niin ollut kyllä todella vakuuttava. Ja siitä myöskin tuo tilastotulokset näyttää hänen osaltaan. Hän ei juuri tulokset tälle jäänyt, ja 4.71 tosiaan huonoin tulos tälle hallikaudelle. Holly Bradshaw myös lähtöalueella kohta valmiina hyppäämään korkealta. Ensimmäinen yritys hänellä tulossa vasta eteen. 4.60 pudottajia löytyy 7, tähän mennessä 5 on mennyt yli. Ja 8 siis loppukilpailuun. 4.65 on karstaraja, ja niin kauan hypätään, että sopiva määrä urheilijoita on.